tänne Jokioisen maisemiin. Niin kuin näkyy, niin melkoiset on maisemat. Täällä on tapahtunut viime kerrasta jonkun verran muutoksiakin. Tuossa takana, niin siinä oli jossakin vaiheessa semmonen varastohuoltorakennus ja se on nyt siitä sitten lähtenyt. Itse asiassa oli enemmänkin tuolla jo. Mutta kyllä täällä näitä tutkittavia rakennuksia vielä on. Sinne siis tutkimaan. Joo, niin tosiaan tässä oli semmonen rakennus, jossa oli jonkunnäköisiä huolto- ja varaosia erilaisiin tehtaiden laitteisiin, mutta sitä tosiaan nyt ei enää oo. Siinä ei hirveästi enää tutkittavaa tosiaan sitten myöskään ole. Tossa näkyy edes tommoset rappuset, niin menee tonne ylös. Siellä on semmonen joku tila isommille laitteille, niin ne on siitäkin rikkoneet nyt nämä alemmat kerrokset kokonaan pois, koska ilmeisesti sinne nuoret meni sit kuitenkin niin sen verran usein, että katsovat, että se on parempi purkaa, ettei kellekään satu mitään, mutta nythän ne vasta innostuukin kiipeilemään sitten, että siinä on sit se vaara sit aina olemassa. Mutta ei sitä oikein kokonaankaan voinut purkaa, kun sit lähtis kokonaan toi rakennelma tuolta ylhäältä. Joo. Tämmönen. Mä olen antanut tälle paikalle nimeksi vähän niinku no joko Half-Life 2 tai sit semmonen Jokioisten Tšernobyli. Koska täällä on tosi tämmönen aavemainen meininki ja rakennukset on vähän semmosia kuin siinä Half-Lifeissakin. Nimenomaan kakkosessa. Että tänne on hieno tulla varsinkin semmosessa syysmaisemissa, niin silloin se efekti on ihan niinku täydellinen. Tänne on tullut jotain tommosia pömpeläitä maahan, mä en tiedä mitä nää on, mutta eipä ne kiinnostakaan. Puhelinlinja menee siellä tonne noihin rakennuksiin, mitä liian makasiineja on. Tuo rakennus tuolla noin niin on ilmeisesti vanha vesivoimalaitos. Sieltä ei enää kaapeleita mene, mutta joku turbiini siellä kuitenkin vielä käy ja kukkuu. Mennään sinnekin varmaan tässä jossain vaiheessa ihmettelemään. Joo. Kesäsin tällä alueella näkyy paljon kalastajia, ne käy kokeilemaan, että jos tuot jotain tulee. Joku kesä taaksepäin, niin käytiin jopa pulahtaa tuolla noin. Mutta ehkä tää ei ole kuitenkaan semmoista, missä kannattaisi käydä pulahtamassa. Joo. Tuollakin on joku tommonen ovi kautta ikkuna on, mutta sinne nyt ei mitenkään pääse, eikä sinne kannata muutenkaan mennä, koska tuo rakennelma tuolla, noi tehtaat ja tilat on vielä aktiivisessa käytössä, mutta nää ilmeisesti täällä ei oo. Että täällä on näillä tapahtunut joku tuho jossain vaiheessa ja sit on jäänyt käyttö, jos ei kokonaan, niin muuten sitten vähemmällä. Mennään ihmettelemään, mitä täältä löytyy. Nyt ehkä jopa mun äänikin kuuluu paremmin, kun ei enää tuo vesi tuolla huuda. Joo. Mulla on muutamia videoita kyllä siitä rakennuksesta, mikä tossa oli. Niin me ollaan siellä sisällä. Voisi siitäkin jossain vaiheessa laittaa klippiä, ehkä jopa tämän videon sekaan. Joo. Tämmöstä. Täällä on mennyt joku vaunu näihin eri varastoihin sitten. Jotain raskasta täällä on ilmeisesti sitten ollut. En tiedä yhtään tämän alkuperäin kautta historiaa, että tämä on täällä ennen käyty niin ihan vaan kattelemassa, että
Tässä on joku romupiha. Ilmeisesti siltä ajalta, kun täällä oli tulipalo tai joku muu vastaava. Ilmeisemmin se on tulipalo ollut, niin mä oon sitten tähän roudanneet sisältä tavaroita ja muutenkin. Ja Tšernobylin nimitys tulee juurikin tuosta hissistä tai tuosta, mikä tuo nosti, mikä nyt onkaan. Siellä oli semmoset vipat silloin, kun ensimmäistä kertaa tämän mestan näin. Ja silloin vielä tuo portti, mikä tuolla edessä on, niin oli kiinni, siitä ei päässyt. Nyt siitäkin olisi päässyt, jos olisin tiennyt, niin ei olisi tarvinnut kiertää, mutta... Kun täällä meni jossakin täällä näin, menee puhelinkaapeli, itse asiassa se menee tossa, mä en tiedä näkyykö se miten hyvin. Niin se menee tonne. Ja sit tässä oli ilmeisesti tuo muurattu ikkuna. Siinä oli vielä ikkuna siinä, näkee, että sit menee portaat alas ja siellä oli valo. En tiedä, kenen hakkerin mesta siellä on sit ollut. Mut ihan siisti. Ei menty katsomaan kyllä. Jos joku on sinne piiloutunut, niin se on piiloutunut sinne ihan syystä. Parempi olla niihin mestoihin silloin menemättä. Joo, tää on varastoa. Mut tässä on sit ilmeisesti joku ihan niinku joku paja. Ja kyllä näkyy niinku, että palanut on. Jokioisten venepaja Oy, ilmeisesti venepaja. Toi roikkuu oikein mukavasti tossa. No, mennään nyt katsomaan. Tätäkin on viime näkymältä raijattu kyllä. Täällä oli vene meinaa. Se vene oli tuolla. Mä en tiedä, onko meillä siitä video. Mutta tosiaan niin... Tässä oli vene. Ja se oli niinku trailerilla tai jollain. Oliko puitten päällä vai miten se oli? Mutta se oli tosiaan tossa. Ja se on nyt täältä viety pois. Et tässä oli tosiaan niinku katto, roinaa, rojua. Oli tässä näin, niin... Sitä ei mitenkään saanut pois, mutta nyt siitä on joku nähnyt vaivaa sen verran. Ja nauloja täällä on paljon. Siis nyt ei sojottamassa, vaan täällä on nauloja ilmeisesti tehty. Ja tää on sitten ollut myös niinku joku varasto niille. Tai sitten muuten vaan, koska veneitä, puuveneitä on tehty, niin ovat tilanneet. Mutta sitten kun se tuli se onnettomuus, niin jäi sitten käyttämättä. Nää oli semmoisessa paketissa. Paketit oli tossa jossain joskus aikoinaan. Mutta mennään nyt ihmettelemään tätä paikkaa. Ja se on niinku jännä, että onks tuolla vielä jotain tiloja vai? Ei siellä kyllä oo. Se on vaan peitetty noi ikkunat. Joo, siinä on melkoinen rinssi, mikäli en ostin. 3750 kiloa. Joo, tää on ollut niinku ihan hyvät tilat tehdä, ja sitten kun se tulipalo yllätti, niin kaikki meni. Harmillista tosiaan. Siinä mielessä ihan niille, jotka täällä on töitään tehneet, niin hyvät tilat menettäneet. Tässä on joku laite. Tässä siitä kuva. No. Mikäs laite tää on? GA408. Ja painikkeita on. Käyttöohjeet, jaha, no sehän on jotakin, mutta ei me taideta saada niistä selvää. Siinä on toi höyhen tolleen kivasti, valkoinen sulka höyhen.
Mikäs tää on? Kia ja Kia Back 207. Atlas jotain. En saa selvää. Atlas jotain, joo. Tämmönen vehje. Kai tääkin joku... Olisiko se joku generaattori sit vaan kuitenkin, koska nyt kun tota kattoo, niin... Joo, ilmeisemmin. Generaattori tai... Joku semmonen. Kyllä. Mitäköhän... Nyt tää sit vaan varasto... Vedä. Okei. Okay. No. Se on kyllä kiinni. Se saattaa olla kaasu. Se saattaa olla sellainen kaasupullon varasto. Kun se on tommonen. Joo. Sähköä ei varmaan oo. Joo, tämmönen varasto kautta työpaja. Ilmeisesti vain työpaja, tämä osa. Tosta ei pääse mihinkään. Tästä täältä löytyy sitten. Ei sielläkään mitään sen ihmeempää. Jaha. Back in business. Jaha, okei. Okay. Onko siellä sitten ollut vessa? Mahdollisesti. Joo. Siellä olisi tota... jonkun näköinen vinttikin. Noin ehkä katsotaan paremmin. Joo, kyllä näissä on ihan eri fibat silloin, kun sä tuut tänne näin pimeällä yöaikaa, niin tota... Jaa... Kyllä tää on muuttunut. Tätä on niinku... No joo, tota on siistitty, koska se on haluttu se vene sieltä pois, mutta... Mutta tota noin, niin nää on sitten... Ehkä jo rikottu. Oiskohan se vene kuitenkin tästä viety jo? Siksi tää on auki. No, tuolla on sit joku varasto. Käydäs kattoo ikkunaa. Ja täällä pitää nyt kävellä tosi varovasti, koska tää saattaa nyt nauloja olla sojottamassa heinänkin alla. Ilmeisesti tuolta pääsis sisään. Tuo näytti vähän paremmalta toi toinen ikkuna tuossa. Ja tiedän nyt tarviiks tonne edes loppupeleissä nyt mennä, että jos se ei siellä loppu sen tilaa vaan, niin mä nyt näytän mitä siellä on. Joo, siellä on muuten sit lasia, jotka pitää sitäkin varoa. Kestää, kestää. Liukas toi. Jaa, tää on tämmöstä. Tämmöstä roinaa. Vähän isompi tila. Ei täällä kanssakaan mitään sen ihmeempää ole. Joo. Joskus aikoinaan tuolla oleva aukko, niin oli ainut. Missä tonne olisi päässyt. Mut mä en sinne mennyt silloin, koska mä epäilin sitä, että mä pääsis enää sinne ylös. Mä pääsis pois tuolta. Mutta joo, kai tosta joku vähän laihempi kaveri sisään pääsiskin, mutta minä en nyt lähde yrittämään, koska mä halusin, että joku pitää noita sitten sivussa, kun mä sinne menen tosta noin. Eli se jääköön seuraavaan kertaan, kun joku kaveri on mukana. Joo.
Jaa, tästä pääsee itse asiassa ilmeisesti vieläkin sinne tänne venepajaan. Olisikohan se peltinen tai se rautanen ovi, niin liittyisiköhän se tähän, että tässä on joku semmonen, mistä pääsee sinne. En tiedä. Voidaan me tietenkin katsoa, että pääseekö tästä. Ovi ei ainakaan auki. Se on hieno, kun täällä niin kun toi tuuli, niin se liikuttaa noita jotain peltejä ja rautoja tuolla ylhäällä. Niin, ja johtoja, mitä täällä menee vähän, missä sattuu ja miten sattuu. Niin. Se varsinkin öisin tai pimeiseen aikaan, kun tulee, niin se on tosi jännän. Tai luo semmosen jännän vaikutelman. Luvaton pääsy kielletty. Tosiaan, kun tommosia paikkoja on, että mitkä on lukittu ja on kylttiä sun kanssa, niin yleensä niitä kunnioittaa, mutta sit kun tietää sen, että toi kyltti on tossa ollut kauemmin kuin tässä tapahtunut onnettomuus, niin tota... Oho. Niin varmaan tota noin, niin siitä voisi sit mennä, mutta siinä on kyllä nyt tommonen munalukko, niin ei me sitä lähetä ohittamaan. Mennään katsoa vähän näitä romuja. Tässä oli jossain vaiheessa Fiatin romu oli tässä näin. Sitä ei enää oo. Sitten täällä oli joku moottoripyöränkin jämä, tai oikeastaan niitä oli pari. Mutta tota, kyllä niitä pois viedään. Tää on jokseen jotenkin ilmeisesti, että tää on vielä tää tila käytössä. Tosiaan niin... Pitää nyt nauloja varoa, kun mulla ei nyt oo tosiaan mitään tota noin niin... sellaisia turvakenkiä. En ihan viitti tonne mennä. Tossa on ilmeisesti sit Fiatista toi ovi. Hyvin mahdollisesti. Kyllä hyvin pieni Fiatti tässä oli. Ja on tuolla jotain osia siitä punasta. Niin on sitä Fiattia, mikä tässä joskus tosiaan oli. Renkaita täällä on paljon. Ja joku mielenkiintoinen musta lintu. Joo, jos täälläkin on jotain pesiä ynnä muita, niin niitäkin pitää sitten aina varoa. Täällä on joku... Onko tää sähkö? Sähkökaappi. Tää on aika hieno, kun yleensä mä täällä on niinku pimeisen aikaa silloin, kun ollaan oltu, niin on ollut pimeätä, niin... Nyt kun näkeekin jotain, niin tää on vielä tosi hienon näköinen mesta. Onks tää käytössä? Ei täällä kai ketään. Siinä on joulukuusen jalka. Ja tää on joku jonkun mesta ollut tai on. En tiedä saisiko täällä olla, mutta dokumentoidaan nyt tääkin mesta, kun nää varmaan tästä kaikki pistetään matalaksi jossain vaiheessa, kun se yksikin tuolta, mistä mä aloitin tän videon, niin on pistetty, niin... Niin. Ollaanpahan sit käyty. Siinä on sanomalehti. Näistä on kiva katsoa aina ne päivämäärät. Tämmösiä löytyy. Tää on vuodelta 2009. Ei se oo kuin kohta 10 vuotta vanha. No se hassu, mitä aika juoksee. Vuodet juoksee. Joo. Kaiken maailman roinaa on.
Kai me toi yläkerta käydään kattoo. Pääseekö sinne? Näyttää kyllä tosi kestäviltä nää rappuset tässä, että... Joo. Onks täältäkin tota... Joo, no mennään nyt. Mistä mä saan täältä ottaa? Okei. Okay. Tässä on jotain kalkkikiveä. Niin, tota... Ne vaan tippuilee. Okei. Okay. Joo, olisiko meillä semmonen kohta nyt, että saadaan tuo ledikin päälle. Siellä on veneiden perämoottoreita ilmeisesti. Ja sitten täällä on rakennustavaraa. Siinä on auton katolle tommoset tavarasyneemit, mitä ne nyt onkaan. Joo, tästä ei enemmän pääse, koska täällä on katto antanut periksi. Ja ei mun ole tonne mitään tarvetta mennä. Tosiaan, tämmönen varastorakennus, aika iso. Tää näytti niinku tuolta ulkoilta aika paljon pienemmältä, mitä tästä loppujen lopuksi on. Ja vielä kun tää on kaksikerroksinen. Joo. Sulla tuossa toi ledi tuosta noin. Noin. Siinä on lumilapio. Joo, käydäs tuossa ikkunalla vielä. Ja sit saisi vaikka jonkun hienon kuvan. Akkuna. Mikäköhän tuo on? Joo. Jaha. Tuollainen rakennus. Ei se kyllä tosiaan näytä noin isolta, mitä se loppujen lopuksi on. Ihmettelemässä vielä tääkin kulma täältä. No on se nyt sinänsä aika pitkä, mutta tää rakennus, mutta jotenkin se vaikutelma oli vähän semmoinen, että ei se olisi niin iso sisältä kuitenkaan. No täältä pääsee sitten ilmeisesti sinne mäelle. Täälläkin on lasio. Pitää olla varovainen. Rakennuksissa on tämmöisiä ihmeellisiä rautoja joskus. Mä ihmettelen, mikä niiden käyttötarkoitus on ollut. Siinä löytyy tommonen joku sojottava rautamötikkä. Tänään niinku on... Tänään on niinku haettu.
Teine ja jollain Jonneja on täällä käynyt. Tommonen tossa. Kun mä tulin tänne, niin mullakin oli kyllä ES-tökki. Tästä mä tosta jotenkin hienosti ton kuvan otettua. Tää. Mennään tähän näin, tästä saa sen paremmin. No toksi tulee tuohon häiritsee, mutta... Onhan se hieno tuolla seinä. Joo, me päästiin tälle puolelle. Ja toi rakennus, mikä on sitten tämän edessä olevan varastorakennuksen edessä, eli tuolla päädyssä, niin se on ilmeisesti vielä käytössä, niin sinne me ei nyt mennä. Siis niinku tuolla oleva rakennus. Mutta tässä on nyt se sähkölaitos. Tai osa sitä. Niin, kokeillaan, että me päästään sinne sisään. Jaha. Sisälle ei enää pääse. Siitäkin löytyy videomateriaali, että minkälaista siellä oli. Tänne on teljetty ovet. Tässä on sellainen pieni varasto, missä on varaosia autoille. Ei varmaan tästä päästä. Joo, ei päästä. Joo, tosta pääsee sinne tuohon isoon varastoon. Aha. Ja tännekään ei sit haluta enää ihmisiä. Koska tähän on tehty kans tämmönen suojaverkko. Tuolta menee rappuset alas ja siitä pääsee sit katsomaan tavallaan sitä vettä, mikä tuossa alla menee. Joo, meidät on... Siis kyllähän tässä pääsis, mutta en mä nyt näe mitään tarvetta tosiaan sinne mennä, koska se nyt on suljettu ja me nähtiin jo se toiselta puolelta, tosiaan. Tämmönen tää on nytte. Mä veikkaan tosiaan sitä, että nää on jossakin vaiheessa tässä seuraavien vuosien aikana, niin on menossa matalaksi koko tää helahoito. Tuon on se venepaja. Kyllä. Tämmönen... Oho, mikä se siinä? Paksukainen pörräilee. Mutta joo, toi näyttää aika uudelta. Meneekö tonne joku sähkö sit vielä vai? Kyllä sinne varmaan joku menee. No lähden kattoon. Tuossa on joku näyttö ilmeisesti vai mikä toi on. Voidaan vähän ihmetellä. Se on vaan tommonen sähkökeskus. Joo, tuolla. Pellit heiluu. Tuommoinen pieni ääni, niin se kuule, kun tää on pimeä tää mesta, niin... Siis kun se tuu työllä tänne näin, niin se toi on ihan tosi kriipi. Joo. Mä lähdenkin tästä sit ylös, mun ei tarvitse nyt kiertää tuolta. Tuolta ollenkaan mä pääsenkin tästä. Joo, nyt me tultiin tähän ylös, tossa on se mäki, josta mä kipusin, ja tässä on siis se voimalaitos, itseasiassa on tuolla, tai siis tossa. Ja tuolla menee rappuset tämmöseen pieneen tilaan, mutta me nyt ei sinne lähdetä menemään, kun ei me siitä eteenpäin päästä. Sinne on laitettu rautaa sen verran eteen. Mut tämmönen se sit on, että me kuitenkin voidaan nähdä. Vesi menee tästä läpi. Sit se muhitaa tuolla läpi ja sit se tulee semmosena koskemaisena tonne veteen takaisin. Menee läpi. Ilmeisesti tää vielä toimittaa sähköä. Mä en oo kyllä siitä ihan varma.
mä oon sanonut ennenkin, että mä vaan asun Jokioisilla. Mä en tiedä täältä näitten paikkojen faktoja juurikaan. Mutta siinä on oikein hieno näkymä. Mennään katsoa tuolta noin vielä lähempää. Jossain vaiheessa tässä tää vesi nousee. Ja sitten tiputtaa sen veden tosta. Ja siinä on semmonen kuilu, mistä se sit menee aika kovaa vauhtia alas. Mut sitä ilmeisesti tapahtuu harvoin. Käydään kattoo vielä noit mestoja tuolla. Mä laitan kans tästä. Kun on nyt innostuneet laittaa noita verkkoja ympäriinsä, niin voi olla, että me ei nyt päästä siihen sillalle enää. Jossain vaiheessa sinnekin pääs. Instagramista löytyy kuvia. Mä olen viime tai toissa kesänä ottanut sieltä justiin siitä mitä me ollaan nyt menossa katsoa. Täälläkin on jotain autonikkareiden toimintaa ilmeisemmin. Ja tuolta se silta häämöttää. Ilmeisesti sinne on vielä pääsy, vaikka siinä jotain varoituksia onkin. No. Huoltoajo sallittu. Tästä vaan. Okei. Voimalaitosalue pääsyasettomilta kielletty. No me voidaan tästä reunasta vähän katsoa tätä. Tämmösen ne on tehneet. Kyllä. Ja tämä on se vesi, mikä menee sen voimalaitoksen läpi. Ja ilmeisesti tässä alla on sitten pato. Ja vesi ei nyt sitten tästä mene. Että se mitä annetaan mennä, niin menee tätä pitkin. Ja tää on sitten kuivina kesinä, niin tääkin on tosiaan ihan pelkkää kuivaa kiveä. Irtokiveä niin kuin tää koko alue tästä. Ihan tonne alas asti. Tulvaluukut avautuvat kauko-ohjauksella. Selvä. Joo. Ja tässä se on. Joskus talvisin, niin toimis on toi puu. Mä en oikein näe tätä ruutua, mutta toimis on toi puu tolleen vinossa tuossa noin, niin sen alapuolelle tulee mielenkiintoinen pyörre. Ja talvisin kovilla pakkasilla, kun se jäätyy, niin se pyörrekin jäätyy. Se on jännän näköinen. Joo. Mä en nyt tiedä, että miksi ne haluu tänne. Miksi se näin tekee? Mikäköhän se idea on? Että ne patoo tän veden ja ottaa sit vaan tietyn osan siitä käyttöön. Ja ohjaa sen siihen. Eihän se kaikkea tarvitsisi ohjata. Voishan toikin tossa toimii, että miksi ne... Vai onko se sitten, että tähän tulee liian vähän sit vettä sit taas, jos taas kokonaan auki. Niin, no sitä on, mun on turha mitään siitä sanoa. Mut mielenkiintoinen tää on kyllä tää rakennelma tässä. Ja puuta on käytetty. Nää on niinku puuta. Siinä on vaan tommonen suojapelti tossa. Itse asiassa onks tossa sementtiä kuitenkin tossa kohtaa, missä toi pelti on. Mut sit on nää reunat, lavat, niin ne on puuta. No hienon näköistähän tää. Tuossa tulee semmonen kuva, että arvaa missä olen. Joo. Mut semmonen nyt tää on tää Tšernobyli oikeestaan kokonaisuudessaan. Tolle puolelle mä en tosiaan viitti mennä, koska se on ihan toiminnassa koko toi rakennelma tuolla. Mutta ilmeisesti tää on kuitenkin vielä sitä aluetta, missä viittii mennä.
ettei tule sitä sanomista. Joo. Semmonen katsaus nyt tästä keväällä 2018, minkälaista on Jokioisten Tšernobylissä. Joo. Täältä tähän.